Hei vaan täältä Outi-verkkokirjastosta. Outi-verkkokirjasto on kaikkien Outi-kirjastojen yhteinen verkkokirjasto ja se sijaitsee netissä osoitteessa outi.finnan.fi. Sieltä löydät kaikkien Outi-kirjastojen aineistot. Verkkokirjastossa voit myös uusia lainojasi ja tehdä varauksia. Jos haluamasi kirja on lainassa, hyllyssä jossakin toisessa kirjastossa tai kiinnostava kirja on vasta hankinnassa, voit tehdä varauksen. Harjoitellaanpa nyt varaamista. Aloitetaan kirjautumalla sisään verkkokirjastoon. Kirjoita kirjastokortin numero. Ja PIN-koodi. Kirjaudu sisään. Seuraavaksi hae teos, minkä haluat varata. Harry Potter ja liekehtivä pikari. Hae otsikoista. Rajataanpa nyt hakutulos vain kirjoihin. Varataan kuvitettu Harry Potter ja liekehtivä pikari. Tarkista ensin kirjan saatavuustiedot. Jos kirjaston kohdalla on punainen rasti, se tarkoittaa, että kirja ei ole nyt saatavilla. Se on lainassa. Vihreä ympyrä tarkoittaa, että kirja on saatavilla. Tämä kirja on saatavilla Raahessa ja Kempeleessä. Varataanpa se nyt noudettavaksi lähimpään kirjastoon. Varaa teos. Valitse noutopaikka. Tee varaus. Varauspyyntö onnistui. Voit tarkistaa varauksesi varauslistasta. Uusin varaus on täällä viimeisenä. Täältä näet myös sijaintisi varausjonossa. Kun varaus on noudettavissa, saat noutoilmoituksen.